Moro moro ja tervetuloa uuden suunnistusvideon pariin. Ollaan täällä Savonan kaupungissa Genovan lähellä Italiassa. Kesällä täällä suunnistuksen MM-kisat ja tässä sprinttivedot ja ykkösrastille oli tämmönen oikea vasen valinta. Päätin ottaa vasemmalta, se osui heti silmään ja näytti niin suoraviivaiselta, että sen on pakko olla lyhyempikin. Ja tästä oli kielletty alue tää katu, niin piti sitten tänne vasemmalle kääntyä, että tän mä onneksi huomasin tän pikkukadun tästä näin. Niin pääsi hyvin aloittamaan tän treeniin, niin siitä mennessä koira juosta jalkojen alle, mutta ei onneksi käynyt mitään. Ja vähän porukkaa täällä on, yllättävän vähän kuitenkin onneksi oli. Ja tuohon oikealle saatiin rastivälivertailu, että onhan toi selvästi vasemmalta parikymmentä metriä lyhyempi tähän välillä. Ja kakkoselle sitten en tajunnutkaan ottaa tuota vasenta valintaa tuolta. Että se oli kyllä lyhyempi selvästi ja tässä tulee ehkä vähän enemmän mutkia täältä oikealta. Tosiaan eka treeni täällä Italiassa ja pari kuukautta ei ole tullut suunnistettua, kun Suomessa on ollut kylmä ja jäistä, niin vähän ehkä hakusessa vielä nämä rutiinit ja oli sieltä vasemmalta se parikymmentä metriä lyhyempi tälle rastille. Täällä vähän töimaitakin oli ja sai vetää välillä vähän kyyryssäkin, kun nämä italialaiset on vähän lyhyitä täällä. Ja kolmas rastille sitten ei mitenkään ollut mitään reitin valintaa. Tuossa treenissä kartan käännöt jokaisella vedolla, niin tosiaan tässä kolmas rastilla sen kartan kääntö on, niin käänsin jo kartan ja rupesin lukemaan sitten seuraavia välejä. Ja neloselle oli sitten ihan mielenkiintoinen reitinvalintaväli, että olisiko kertynyt tuolta oikealta vai tästä vasemmalta, niin mulle vaan tää vasen taas osuu aika paljon silmää paremmin, että se on kyllä sen verran lyhyemmältä näyttää, vaikka tuolla onkin noin 2 kiellettyä aluetta ja niinhän se tosiaan oli parikymmentä metriä lyhyempi täältä vasemmalta. Tässä treenissä oli hajontavedot, ei ollut kyllä ketään kaveria vetämässä niitä, mutta jos olisi vetänyt semmoisia knockout-tyylisiä vetoja, niin siinä olisi ollut toi toinen pääterasti vähän eri paikassa, eli toi oikea valinta olisi ollut kyllä parempi, niin siinä varmaan haettiin sitä, että ettei kannata peesata, niin mutta meikällä sitä ongelmaa ei nyt tässä ollut ja toki lippujakaan ei ollut, niin pitää olla aika paljon tarkempi näiden rastinottojen kanssa, vaikka ei mulla nyt tosin aina ihan osu noin just oikealle puulle nuo rastipisteet, mutta ei se nyt ehkä ihan niin justiin saa, jos ei niitä rastilippujakaan kuitenkaan ole. Ja sitten vitoselle ei juuri ollut mitään eroa, että olisiko vasemmalta vai tästä oikealta mennyt. Oli tommonen helpompi väli ja kutoselle seuraava väli niin ikään on selvästi tommonen siirtymäväli, että seiskalle on sitten selvästi tommonen reitinvalintaväli ja tässä mä sitä pitkään luinkin jo, että kummastakaan olisi parempi tuolta vasemmalta vai oikealta. Mutta sitten mä päädyin tähän oikeeseen kuitenkin, että aluksi mä olin miettinyt pitkään tätä vasenta, että mä sieltä takaa kautta menen, mutta sitten jotenkin tuossa ihan viimeisillä metreillä mä kuitenkin päätin, että täältä oikealta voisi olla parempi mennä. Tämä oli kuitenkin jo tuttu alue, että kun tästä oli jo useaseen otteeseen näitä tiettyjä katuja mennyt, niin jotenkin se varmaan se sitten tuli siihen päätöksentekoon vaikuttaen, että tältä oikealta olisi tuntunut lyhyemmältä tai paremmalta mennä, mutta eihän siinä metrimäärällisesti ollut juuri ero, että kertaako oikealta vai vasemmalta. Toki vasemmalta olisi ollut aika paljon suoraviivaisempi ja saanut juosta aika kovaa suoraan ja tässä tulee näitä käännöksiä, niin tää oli vähän hitaampi ja tuolta näkyykin, että aika sama valinnoissa ero oikealla ja vasemmalla, mutta tuossa keskeltä tommonen
S oli sit kuitenkin semmoinen 10 metriä lyhyempi. Et se ei kyllä osunut niinku tuossa treenin aikana silmään, että vasta treenin jälkeen katsoin näitä valintoja ja siitäkin vähän meinas mennä rastin ohi, kun ei lippuja ollut, niin ne juomanottopiste, ettei vähän jotain isompaa, jotain suihkulähdettä tai jotain kaivoa tai semmoista, mutta kaikki hyvin se löytyi siitä aika nopeasti kuitenkin. Ja sitten maaliin, ekan vedon maaliin, niin vasen ja oikea, niin vasen oli kyllä selvästi muutaman metri lyhyempi ja olisi ollut vielä lyhyempi, jos tuosta oikealta olisi kiertänyt, mutta mä jotenkin katsoin, että tämä maali olisi ollut vähän vasemmalla enemmän niin, tai ylempänä, niin, ja senkin katoin niin, silleen, niin päätin sen tohon, vaikka se oli puska vähän niin toisella puolella. Ja eka veto meni kuitenkin ihan jees siihen nähdä, että se oli eka treeni täällä Italiassa ja eka kovempi veto. Ja tästä sitten toisen vedon pari. Tähän saadaan GPS-säkin tuolla pikkukaduilla ja kujilla ei tuo GPS toiminut, niin saadaan nyt tähänkin sitten se. Ja kasirastille mä sitten mietin, että tuolta vasemmalta olisi ollut kuitenkin ehkä lyhyemmän näköinen, mutta siellä menee portaat ylös ja alas, aika pitkän oloisetkin jopa portaat, niin päätin, että täältä oikealta on ihan hyvä mennä, saa luukuttaa suoraan pari käännöstä ja tuossa nähdäänkin, että sieltä vasemmalta vähän lyhyempi olisi ollut tuosta, mutta oikealta ei ihan hirveästi kuitenkaan sitten jäänyt ja tässä jäi vähän aikaa sitten lukea seuraavaakin rastiväliä. Siinä oli aika pitkä reitinvalintaväli. Ihan mielenkiintoinen tämmönen ja osui aluksi toi vasen silmään tuolta. Sitten mä en ollut ihan varma, että pääseekö tosta katoshässäkästä tuossa radan alkupuolelta, että meneekö sieltä joku mistä pääsee, niin sitten mä kuitenkin päätin, että täältä oikealta ei ole niin paljon pidempi, että olisi järkevää mennä sinne ja ottaa riskiä. Mutta olisi sieltä ollut silti semmoisen ainakin 10-15 metriä varmaan lyhyempi. Mutta sitten tääkin näytti kuitenkin täältä oikealta ihan melko lyhyeltä ja hyvältä valinnalta, niin ei tää nyt huono ollut ja tän toteuttaa hyvin, niin siinä sitten häviää. Ja mulla tosiaan toi vasemmanpuoleinen rastikin on. Toki ei siinäkään valinnassa ero, että kummalle rastille sitä olisi mennyt. Ja tässä sitten luen jo seuraavia välejä. Kun oli kartankääntö, niin siinä saa olla vähän tarkkana, että juoksee oikealle rastille ja sitten vielä yrittää lukea seuraavan väliä, ettei tule turhaa seisomista vaikka rastivälillä. Ja sitten tässä oli tämmönen, että meneekö tältä alas tunneliin ja portaat ylös vai kiertääkö vasemmalta. Tää oli lyhyempi tätä tunnelista ja portaat ylös, semmonen 20 metriä lyhyempi, mutta tosiaan pitää nostaa nämä portaat sitten ylös ja alas, niin ehkä tää silti hitaampi oli kuin tuo vasemmanpuoleinen reitinvalinta. Ja sitten 11 katoin, että toi on niinku aika suoraviivainen, kun lähtee tästä suoraan. Tuota vasemmalta olisi varmaan vähän pidempi mennyt, mutta sitten mä kuitenkin päätin, että tää on sen verran lyhyempi, että on hyvä mennä tästä. Ja tosta olisi vielä päässyt vähän oikomaan tuosta pikkukolosta, mutta sen verran paljon tullut syötyä talvella, että ei ihan uskaltanut siitä mennä. Ja siitä vielä pari mutkaa ennen vikarasta ja sitten onkin jo maali, niin ei ole mitään haasteita tässä. Ja tää video jäi nyt tähän 2 vetoon. Kolmas veto oli kyllä tosi hieno ja tommonen tosi vaikea linna, mutta ostin uuden kameran ja se vähän feilasi se video, niin mä en ihan saanut vielä editoitua sitä videota, mutta tilaahan kanava, niin enköhän mä saa sen seuraavaksi videoksi tänne kanavalle laitettua toivon mukaan.
Joo, kiitos kun katsoit videoa ja nähdään toivon mukaan tuolla linjassa haastavan suunnistuksen merkeissä.